Joo, hän maksaa kortilla 15. Hyvä yleisö, täällä on nyt tullut uutta väkeä. Kerron teillekin, jotka nyt tulette ja olette juuri tulleet, että täällä on pienimuotoinen kirjakauppa auki, Keskisarjan keskeistä tuotantoa, käteiset ja kortit käyvät ja kauppa on auki. Nyt on erittäin koronaturvallinen hetki ostaa, ei ole ruuhkaa ja ei hämminkiä. Kirjakauppa on esityksen jälkeenkin auki, niin kauan kuin kirjoja riittää tai asiakkaita. Mutta vielä ehtii hyvin. Olkaa hyvä, saa tulla katsomaan.
Hyvä yleisö, arvoisat tutkijat. Kiitos, että olette saapuneet näin runsaslukuisesti paikalle. Tämä lämmittää kyllä Martun puheenjohtajan mieltä kovasti. Yritän puhua lyhyesti. Kuinka sinä voit sanoa noin? Tämä lause on jäänyt mieleeni Pyynikin kirjoitustapahtumasta vuosikymmeniä sitten. Lauseen sanoi Kirjailijaliiton silloinen puheenjohtaja Jarkko Laino yleisön eräälle jäsenelle, joka sanoi, että sota on ohi eikä se kosketa meitä enää. Sota on meissä kaikissa, Jarkko Laino jatkoi. Isäni löi keittiökaapin oven reijän kuultuaan inkeriläisten palauttamisesta Neuvostoliittoon. Jarkko muisti katsellensa tätä ovea lapsuutensa ajan. Myös minun lapsuuteni ympäristö liittyy sotaan, olihan majuri Juho Komosen esikunta ollut kotonamme jatkosodan alkaessa. Poikasena leikimme sotilaalta jääneillä varusteilla omia leikkejämme. Setäni Otto, joka kaatui sodan ensi hetkillä eikä koskaan löytynyt, on minulle suuri mysteeri ja salaisuus. Setä, jota mummoni odotti palaavaksi kotiin koko loppuelämänsä ajan, ei tullut koskaan takaisin taistelukentältä ja jäi pysyvästi kadoksiin. Isäni ei puhunut sodastaan juuri mitään. Ainoat muistoni hänen tarinoistaan liittyvät koomisiin tapahtumiin, joita hierarkkinen järjestelmä tuotti tahtomattaan. Nuoruuteni vaiheessa en kokenut isäni sukupolven sotatyötä mitenkään erityisen merkittävänä. Aikuisiän ikään päästyäni olen harkinnut asiat uudelleen. Muutamia vuosia sitten olin suorittamassa vanhuusiällä yliopisto-opintoja. Kysyin professori Lauri Sikaselta, miksi minä, joka olin nuorena radikaali, olen vanhempana tullut konservatiiviksi. Lauri vastasi Winston Churchillia lainaten, jollei nuorena ole radikaali, ei ole sydäntä, ja jos ei vanhana ole konservatiivi, ei ole järkeä. Olemme vuoden ajan suunnitelleet pienin viestityksen Teemu Keskisaaren kanssa tätä luentotapahtumaa, joka koskee Kiteen taistelua kesällä 1941. Kummuri on minulle sana, johon liittyy paljon surua ja pettymystä. Kenties Teemu, kuten minäkin, koemme sen valtavan epäoikeudenmukaisuuden, joka Kiteen taisteluihin liittyy. Luentopäivämäärän valinta on ollut historian sopiva, mutta sisältää myös oudon yhteen sattuman. Otto setäni kaatui tiedusteluretkellä 10.7. aamulla Kiteen Hiirelässä tänä päivänä tasan 80 vuotta sitten. Tervetuloa ja nyt päästetään Teemu ja Eeva irti. Olkaa hyvää. Terve teille. Paljon kiitoksia kutsusta. Minä olen Teemu, teen kirjoja kuolleista ihmisistä, kadonneista ajoista, haudatuista tapauksista, näennäisen erilaisista aiheista, jotka kietoutuvat toisiinsa. Kyösti Partaseen tutustui muutama vuosi sitten Aleksis Kivi-tapahtumassa, jossa Kyösti antoi minulle Kumurin taistelua käsittelevän kirjallisuuden. Innokkaasti olen sitä tutkinut alkuperäislähteistäni. Ja haaveena on joskus tehdä joku TV-tuotanto näillä pääkallon paikoilla, joita tänäänkin ystävällisten oppaiden kanssa olemme kierrelleet. Aiheet ovat näennäisesti erilaisia. Suomen historia on mulle yhtenäistä pitkoa, josta voi leikata minkä tahansa palan. Kirjoitan yhtä mielelläni metsäteollisuudesta ja vakuutusyhtiöiden historiasta kuin sarjamurhaista tai 1900-luvun sodista. Puoli tuntia sitten tapasimme Kiteellä metsätiellä täkäläisen historioitsijan Olli Matikaisen, joka oli minulle 15 vuotta sitten vastaväittäjänä väitöskirjatutkimuksessani, joka käsitteli eläimen sekaantumista. Toinen yhteensattuma tein viime vuonna, tänä syksynä ilmestyi kirja Kyllikki Saaresta, Isojolla murhatusta 17-vuotiaasta tytöstä, jolla ei pitäisi olla mitään tekemistä Kumurin korpien kanssa, mutta on paljonkin. Isojoen miehet, muiden eteläpohjalaisten
lailla sotivat täällä kesällä 1941. Ja sotakokemukset vaikuttivat paljon siihen miljööseen, missä Kyllikki Saariparka eli ja kuoli. Jatkosota on aihe, jota monesti olen ihmetellyt, että miksei sitä pyhitetä samalla tavalla kuin talvisotaa. Ei kiinnosta pätkääkään, oliko jatkosota erillissota vai Suomi ainoastaan Saksan liittolainen. Mulle riittää jatkosodan oikeutukseen se, että sodan päämäärät olivat perin erilaiset. Kumurin Kiteen taistelujen kesällä 1941 tarkoituksena ei tietenkään ollut päästä rajan yli kansanmurhaamaan juutalaisia tai venäläisiä Hitlerin renkinä, eikä Suomen jatkosodan päämäärä ollut edes Leningradin tuhoaminen, kumma kyllä. Jatkosota, oikeutettu sota siitä syystä, että Suomen neidolla oli vielä talvisodan jälkeenkin puukko kurkulla tai oikeammin keuhkoihin sydänkammioon saakka tungettuna. Neuvostoliittohan näytti talvisodan jälkeen monta kertaa taivaan merkkiä etupiirinsä lopullisesta ratkaisusta. Vain ajan kysymys kuukausista viikoista, milloin Suomea kohtaa miehityksen apokalypsi ja väestönsiirrot Siperiaan. Samanlaiset soramontut, johon Puolan reserviupseerit Katynin metsässä päätyivät. Vain Suomen sukupolvelle ei välttämättä tämän päivän yleisölle tarvitsee selittää sellaisia itsestäänselvyyksiä, että Suomi joutui valitsemaan kesällä 1941 taikka vähän aikaisemminkin kahden käsittämättömän kokoisen pahan välistä. Pitäisi sanoa aina, että sekä Hitleriin että Staliniin verrattuna Piru ja Belzebub olivat oikeastaan hyviä jätkiä. Ainoastaan Hitler on todenteolla saatanallistettu kansainvälisessä viihdeteollisuudessa ja Stalinin perkeleellisyydet ovat jääneet hiukan pimentoon, ainakin olla kauempana Länsi-Euroopassa. Kesään 1941 mennessä Stalin johti kansanmurhakilpailussa Hitleriä aivan ylivoimaisesti. Eikä muutenkaan syytä esi-isiämme, valtiomiehiä, Paasikiveä, Rytiä, Tanneria, Päämajan, Mannerheimia, Hitlerin kerkkaan lähtemisestä. Siinäkin mielessä, että juutalaisten asia ei kiinnostanut juurikaan edes länsiliittoutuneita, eihän se ollut esillä Englannin ja Ranskan Yhdysvaltojen strategiassa pommitusten maihin nousujen priorisoinnissa. Johonkin lehtijuttuuni kärjistetysti kirjoitinkin, että ei todellakaan voi taannehtavasti vaatia Mannerheimiltä ja Rytiltä, että olisivat esittäneet ultimatuumin, jolle te saatanan sakemannit sulje Auschwitzin kaasukammioita, niin mepä avaamme puna-armeijalle Rukajärven tien. Se on höpö-höpö moralismia, johon me 2020-luvun turvallisen maailman ihmiset ehkä luulemme joskus, että meillä on oikeus. Jatkosodan syttymisen tärkein motiivi, historian kostotar, sanoi J.K. Paasikivi periaatteessa, rauhantahtoinen ja venäläismyönteinenkin valtiomies. Ennen tokaa maailmansotaa jotkut valtiot halusivat kostaa ekan maailmansodan vääryyksiä, niistä on 20 vuotta ja kysymys on vain tasaväkisen sodan jälkeisistä alueluovutuksista ilman yksiselitteistä sotasyyllistä. Suomea poltteli historian kostottarena tietenkin Karjalan 400 000 evakon kotien menetys, 25 000 sankarvainajaa, jotka ei millään muotoa ansainnut kohtaloansa maailmanhistorian kohtuuttoman epäoikeudenmukaista iskusta. Totta kai suomalaiset ensimmäisen tilaisuuden tullen halusivat kostaa talvisodan suunnattoman oikeuden loukkauksen. Ei käännetä toista poskea. Ylipäätään sotahistoriassa silloin, kun kurkussa on luu ja nyrkissä vielä ehjiä sormia. Minä en moralisoi jatkosotaa edes Suursuomi-aatteiden näkökulmasta. No, Viena ja Aunus eivät ehkä historiallisesti, maantieteellisesti, kulttuurisesti kuuluneet Suomeen. Entä sitten? Mihin ne kuuluivat? Suomen kanssa kilpaili Itä-Karjalan omistuksesta Suurneuvostoliitto. Ei sillekään voi asettaa yleisinhimillistä oman olemassaolon oikeutta. Eli tähän asti ihan hyvä. Sodan oikeutus selvä, mutta sodan oikeutuksella en todellakaan tänään väitä, että sodassa meni kaikki oikein. Pikemminkin päinvastoin
Kumurin taistelukiteen tapahtumat kesällä 1941 on osoitus ihmisten pikkusieluisuudesta suurten tapahtumien myrskyssä. Musertavalla tavalla asetamme oman edun ja oman kunnian, oman teenäisen sotilaskunnian edelle kaikesta mahdollisesta, kuten myös tärkeimmästä, eli terveestä maalaisjärjestä. Siirrytään kiteen pitkään kuumaan kesään 1941 tietyillä varoituksilla. Mä oon lukenut kiteestä 3 tai 4 kirjaa, jonkun verran alkuperäislähteitä. Se on mulle tutuhko aihe, mutta tässä salissa on monta kymmentä ihmistä, jotka tietää yksityiskohdista enemmän kuin minä, koska olette ehkä monta kymmentä vuotta kuunnelleet, miehet kertovat tarinoita suoraan pääkallon paikoilta ilman rikkinäistä puhelinta. Tämän reissun tarkoitus ei ole se, että minä opetan kiteeläisiä Kumurin taistelusta, vaan päinvastoin halusin itse päästä paremmin sisään aiheeseen, kuunnella paikallisia tietäjiä ja mahdollisesti niiden perusteella tehdä jonkun TV-systeemin. Tiivistään kuitenkin, koska kaikki läsnäolijat, nuoremmat, tuskin muistavat, mistä oli kyse Kiteen taistelussa kesällä 1941. Niin näille main keskittyy eteläpohjalaistaustainen 19. divisioona. Päämajalla on kova kiire Laatokarantaan, Sortavalaan, Viipuri saa odottaa. 19. divisioonan komentaja Hannu Hannuksela, esikuntapäällikkö Otto Lilius ovat taustaltaan hankalan puoleisia heppuja. Divisioonan seuraavassa portaassa 3 rykmentin koventajaa Eero Juva, Into Salmio, Matti Laurila. Myös Into Salmio ja Eero Juva kantavat erinäisiä ristejä tai moraalitaakkoja. Mutta 3. rykmentin komentaja Laurila on niin tärkeä, keskeinen, ikimuistoinen persona, että hänestä esittää välihuomautuksensa sotahistorioitsija Eeva Tammi, Aisa Parin historiamatkoissa itse tutkinut muun muassa Länkinpohjan taistelua 18 ja Taipaleen talvisotaa, jossa Laurilalla avainrooli. Eeva, ole hyvä, lyhyt välihuomautus. Kiitos. Täytyy ymmärtää pohjalaisuus ja sitten vielä lapualaisuus. Matti Laurila oli Lapuan miehiä, jääkäri Vänrikki vuonna 18 alkuvuodesta. Hänelle oli hirveä pettymys, että hän joutui kouluttamaan Vaasassa eikä päässyt Länkipohjaan muun muassa, missä isä ja veli taistelivat, sillä seurauksella, että he hyvin pian kaatuivat. Ja vasta sen jälkeen ylipäällikkö Mannerheim antoi käskyn Laurilalle päästä rintamalle, ja hän kovasti haluttuaan sai juuri sen lapualaiskomppanian, mitä hän sitten johti vuonna 18. Hänen ensimmäinen koetuksensa oli Lempäälän kujan juoksu. Punainen kuularuisku papatti pahasti kohti hyökkäysuraa, ja Laurila, kun hän jo siitä, että isä ja veli kaatuivat, niin hän halusi säästää miehiä. Se oli tapahtuma hänen elämässään, joka seurasi loppuun asti. Ratsumestari Oskar Vilkman sanoi, että tuosta vaan meette suoraan, ettei teitä paljoa siinä mene. Ja Matti Laurilaan piti totella, ja niin siitä mentiin. Hyökkäys onnistui, ja Laurila totesi, että ei meitä noin hullusta paikasta vielä ole juoksutettukaan. Mutta eipä Laurila arvannut, että vielä paljon hullumpaa oli tulossa seuraavassa sodassa. No, Tamperetta lähestytään, ja Rantaperkiöllä jääkärikoulutuksen sabotaasiopit ovat tarpeen. Laurila Vihtori Kososen kanssa räjäytti rataa juuri ennen kuin Tampereelta saapuu veturin työntämänä 30 junavaunua, missä on 400 punakaartilaista, ja heidän yritys murtautua piiritysjoukkojen läpi epäonnistui. Tampereelle hyökätessä etelän suunnasta ei saatu lainkaan tykistöön apua. Ammuksista oli tietysti pulaa, mutta mielenkiintoinen yksityiskohta tykistöupseerina oli muuan jääkäri Vänrikki Hannu Esa Hannuksela. Mukava yhteensattuma. Laurila haavoittui siinä, ja hänen lähetti sitoi hänet, ja saman tien lähetti haavoittui, ja Laurila sitoi lähetin, ja sitten päästiin sotasairaalaan Hatanpään kartanoon.
Ja siellä hän ei Laurilla viihtynyt, hän lähti kotiin lääkärin kielloista huolimatta, mutta ei hän viihtynyt kotonakaan. Hänen piti päästä rintamalle ja äiti sanoi, että hän kysyi vähän äidiltä lupaa, mitä äiti meinaa, että hän lähtee, mutta äiti sanoi, että mitä isäskin sanoisi, jos minä epäisin lähtösi. Laurilla osallistui sitten Viipurin seudun taisteluihin. Ja hän olisi halunnut osallistua komppaniansa mukana toukokuun voitonparaatiin Helsinkiin, mutta ei päässyt sinne, kuten omien sanojensa mukaan esimieheni eivät aina hyväksyneet minun vastakkaisia näkemyksiään. Hänellä oli siis vuonna 18 jo tällaista näkemystä. Talvisodassa hän edelleen piti kiinni näkemyksistään. Eripuraa tuli jo heti ensimmäisenä rintamavastuupäivänä Taipaleen lohkon komentajan kanssa. Ja Pärssisen metsä ja Niitty Kasematti, niistä hän taisteltiin edes takaisin. Ja Laurilla oli sitä mieltä, että kukaan ei voi säilyä hengissä. Ryssä oli edessä ja sivulla ja päällä. Ja talvisodassa hän oli jalkavikerykmentti 23. komentaja ja hänen alaisenaan vähän aikaa oli pataljoonan komentajana majuri Otto Liljus. Mies, joka ei tullut toimeen, ei tullut alaisten kanssa eikä esimiesten kanssa. Hän huiteli ratsupiiskalla ja pistooli kädessä komenteli sillä seurauksella, että Laurila joutui vapauttamaan hänet tehtävästään. Ja tämä tempaus ei sitten jatkunut ilman seurauksia. Yhtä lailla Taipaleesta Laurila sai käskyn siirtyä Vuosalmeen tiedustelemaan asioita. Asemia rintama oli siirtymässä sinne. Ja Laurilalla meni heti sukset ristiin siellä divisioonan komentaja jääkäre Eversti Koskimiehen kanssa. Koskimies halusi aukealle Vuosalmen aukealle puolustusasemat ja Laurila halusi Äyräpään Harjulle. Ja divisioonan komentaja Talvela ratkaisi tämän tapauksen Laurilan eduksi. Ja Vuosalmella talvisodassa Laurilan rykmentti menetti lähes 80% vahvuudestaan tappioina kahdessa viikossa. Kenraali Talvela kertoi, että, ja silti piti asemansa, Talvela kertoi, että hän oli todellinen sotaupseeri. Talvisodan ja jatkosodan välillä vapaaehtoinen maanpuolustus ja armeija oli vastakkain Etelä-Pohjanmaalla. Laurila oli suojeluskunnan piirin itäisen piirin päällikkö ja Liljus Vaasan sotilasläänin esikuntapäällikkö. Ja koko ajan otettiin yhteen ja oli kitkaa. Ja eipä aikaakaan, sitten jatkosodassa talvisodan osat vaihtuivat. Laurila komensi rykmenttiä ja Liljus oli divisioonan esikuntapäällikkö. Laurilalla oli useita taistelupaikkoja, mutta ihan ensimmäisiä niistä oli täällä Kiteeltä lähtiessä tuo Kumuri. Ja Kumurissa kävi ikävästi. Oli tiedossa, että tiedustelutiedot eivät olleet kunnollisia. Huonosti kävi. Tulta tuli ankarasti vastaan ja Laurila teki oman ratkaisun vetäytyä, keskeyttää hyökkäys ja vetäytyä sieltä. Hän olisi halunnut, sitten tulee tykistökomentaja näyttämään kartasta, että siellä on teräsbetonibunkkereita ja muita. Ja silloin Laurila sai tarpeeksi ja nyt loppui tämä. Hän omavaltaisesti lopetti sen, jatkoi sitten, hänellä oli useita taistelupaikkoja, muun muassa Koivikkomäki seuraavaksi. Ja aikanaan sitten, kun vihollinen vetäytyi sieltä Kumurista, koska olisi muuten jäänyt mottiin, eli ilman taistelua sitten lopulta sieltä poistui. Laurila ei saanut tarvitsemaansa tukea. Johtajanhan pitäisi tukea ja nostaa, eikä haukkua ja painaa. 19. divisioonan esikunta johtaminen oli atakkimaista ryntäilyä ja tiedustelutietoja ei niiden hyväksi käyttö epäonnistu niiden jakaminen täysin. Laurila anoi siirtoa jo 19. päivä heinäkuuta, eli hyvin pian tämän koko toiminnan puolitoista viikkoa hyökkäyksen alun jälkeen, sai sen vasta 12. päivä elokuuta. Ja kun hän meni esikuntaan kuulemaan tästä, ilmoittautumaan ja tästä, että hän lopettaa jalkaväkirykmentti 16. komentajan tehtävät, niin siellä oli annettu käsky henkilökunnalle, että kukaan ei saa puhua Laurilalle mitään.
Eli voidaan ajatella, että Laurilla oli ihan kunnon työpaikka kiusaamisen kohde. No, hän pääsi sitten jatkamaan sotaa muualle ja menestyi hyvin. Talvelan alaiseksi pääsi ja kunnostautui sitten Tuuloksessa, Aunuksella ja Syvärillä. Ja nykyisin hänet tavoittaa, Seinäjoella on suojeluskuntamuseo, mikä on hänen vanha kotinsa. Ja siellä hän istuu työhuoneessa vahanukkena, aivan oikean näköisenä miehenä. Ja hän oli mies, joka kovissa paikoissa oli todella mies paikoillaan, uskoi, kun annettu tehtävä oli välttämätön. Hän ei silloin epäröinyt suorittaa, jos hän uskoi tehtävään. Mutta jos hän joutui toimimaan omaa näkemystä vastaan, hän passivoitui ja niskuroi. Kaikki haastattelemani veteraanit sekä talvi- että jatkosodassa, ketkä olivat Laurilan alaisia, kehuivat häntä ja suorastaan palvoivat. Hän huolehti, välitti, hän tunsi perheet suojeluskuntamiehenä ja hänen tekemänään me tehtiin ihan mitä hyvänsä, näin kertoivat miehet. Historioitsin työkalu on lähdekritiikki ja veteraanien muisteluksiakaan ei voi kakistelematta niellä niin Everstiin kuin marsalkkaan ja presidenttiin. Meillä on tapana kollektiivisia turvallisuuden kokemuksia ja yleensä sitä jotenkin sinnittelyä pärjäilemistä yhdistää, vaikka he eivät olleet yli-ihmisiä. Ja itse olen sitä mieltä, että Laurilan glorifiointi on saattanut mennä hiukan liiankin pitkälle. Ja lähdekritiikistä vielä kirjallisesti väkevin kumurintaistelun kuvaaja Ilmari Turja väittää, että divisioonan komentaja Hannuksella ja esikuntapäällikkö Lilius juttelivat, tässä sodassa Laurilan gloria syödään pois, eli vapaussodan ja talvisodan potut maksetaan pottuuna. Mutta siitä en ole varma, tarkoittiko tuo suorastaan salaliittoa, joka johti satojen eteläpohjalaisten nuorukaisten tapattamiseen. Varmaa kuitenkin on, että Laurilan rykmentti sai heinäkuussa 1941 käskyn hyökätä rajanpinnassa Kumurinkylään. Divisiona esikunnasta ilmoitettiin, että anna mennä vaan, vastassa ei ole kunnuisia linnoitteita. Ja olikin betonipunkkereita ja vaikka mitä, Laurilla hyökkäys hyytyi raskain tappion, esikunta sätti mitä siellä kuhnailette ja käski uuden yrityksen. Ei siellä mitään ole, menkää vaikka kalikat kädessä. Ja uusimman yrityksen järjestelyvaiheessa Laurilla sitten näki tykistöupseerin kartan, jossa oli muun muassa 24 vihollisen bunkkeria. Aha. Jälkeenpäin ilmeni, että Kumurin asemat oli ilmakuvattu ja bunkkerit paikannettu. Laurilla soitti Hannukselle, että olen joutunut uskomattoman petoksen uhriksi, kieltäytyi jatkamasta hyökkäystä ja vaati virallista tutkimusta. Miten tällaisia voi tapahtua? Mun mielestä siinä ei ole yliluonnollista selitystä, sellaista ei tarvita. Oli jo Kuivalaisen kukkulalla erittäin heikot tiedustelutiedot, vaikka siellä olisi ollut käytössä paikallisten asukkaiden varmoja silminnäkijä havaintoja, että kukkula on linnoitettu. Ja armeijan rakenteessa on jotenkin sellaista, että vaikka kolmasosa koneistosta jollakin tavalla liittyy tiedusteluun ja tietojen käsittelyyn, niin oikeanlainen sanoma ei kuitenkaan nouse portaalta portaalle tai pysähdy sille portaalle, josta siitä käytännössä on hyötyä. Rajaseudun asukkaiden, miten sen sanoisi, väheksyminen ja sen virallisen tiedustelun tuloksia ylikorostaminen oli nähtävissä esimerkiksi Raatteen tiellä talvisodan alla, jolloin Korven pieneläjät monta kuukautta kertoo, että siellä on palaneet yöltä päivää useiden satojen maansiirtokoneiden ja kuorma-autojen valot. Totta kai sinne rakennetaan jotakin hyökkäysvalmisteluta. Ja siitä huolimatta 30. marraskuuta 1939 armeijalla ei ole hajuakaan sieltä, että divisioonan kokoinen vihollinen on tullut päälle. Eikö todella ollut välirauhan aikana aikaa tiedustella paremmin Kiteen maastoja, kun Suomella meneillään jo puolustuksellisesti kaikkien aikojen hintavin suurhanke, salpalinja ja kaikki mahdolliset kansakunnan henkiset fyysiset voimavarat keskittynyt maan puolustukseen. Ei, tai sitten toinen selitys näille Kuivalaisen kukkulan ja Kumurin kaltaisille epäonnistumisille on se, että tiedustelutietoa tulee suunnattomasti
joka suunnasta, kaiken tasosta, ja jokainen informantti korostaa omaa sanomaansa. Ja siitä syystä vaikka kesällä 1944 Paamaja ei näe sitä kaikkein ilmeisintä uhkaa, ei pysty lukemaan vihollisen ajatuksia. Sota jatkuu näiden erinäisten kiteen 1941 heinäkuun tapatusten jälkeen. Ja tätä taistelua käsittääkseni yleensä muistellaan voittona kuitenkin, läpimurtona ja suruna ainoastaan niissä pitäjissä, joissa tappiot jätti syvimmän loven. Laurilan JR-16 selviytyi läpimurrosta ihan kohtalaisesti, tuhosi kasan vihollisen panssereita ja jalkaväkeä. Laurila ilmoitti voiton divisioonakomentaja Hannukselalle, niin Hannuksella onnetteli puhelimessa, että älä valehtele, ette te ole siellä muuta tehneet kuin maanneet ja haisseet. Älä koeta uskotella minulle, että sinun rykmenttisi pystyisi johonkin. Vähemmälle, kun nämä kahden everstin kuuluisat skismat on jäänyt Koivikkoenmäen taisteluun, jossa Olavi Mantere tuhosi 7 panssarivaunua haavoittui jalkoihinsa, sai Mannerheimin ristin numero 13. Olihan Kiteellä heinäkuussa 41 myös onnistujia. Minulle ja Eevalle heistä on tuttu kevyt osasto 18 päällikkö, kapteeni Kurt Beckman, joka täällä suoriutui ihan mallikkaasti, mutta joutui sitten hyvin epäedullisissa olosuhteissa tekemään Suomen sotahistorian suurimman skandaalin Viipurissa 20. kesäkuuta 1944. kaupungin lähes taistelutta menettäjänä. Niin kuin Eeva kertoi, Hannuksella jatko Laurilan savustamista ja nakertamista, laittoi hyökkäämään, otti osan pataljonista pois, alisti muualle. Laurilla pyysi siirtoa, vaati tapahtumien perinpohjasta tutkimusta. Voldemar Hägglund ilmoitti Hannukselalle, että ei ole aihetta epäillä asianomaisen arvostelukykyä. Jossain määrin painettiin villasella, jätettiin pahimmat sotkut siivoamatta, koska siitä olisi tullut vielä entisestään pahempia ongelmia upseeriston sisäisille suhteille. Laurila ei joutunut tuomiolle, mutta käytännössä karriäri oli vaarassa, ehkä pilaantukin, vaikka hän jatkosodan loppuaikana suht mallikkaasti pärjäsi Paavo-Talvelan alaisina. Mutta tuohon ydinkysymykseen, jota on puolen tusinaa tutkijaa yrittänyt arkistolähteistä ratkaista ja päästä melko pitkällekin, kenties pidemmälle ei voi päästä, koska asianosaiset, erityisesti syytetyt, ovat olleet jo niin kauan manan majalla. Eli tapattivatko Hannuksella ja Lilius tosiaan tahallaan useita satoja eteläpohjalaisia nuorukaisia tähän pitäjään, ainoastaan henkilökohtaisen kaunan kostohimon vuoksi. Ensimmäinen torjunta-ajatus meillä vuoden 2021 normaali-ihmisillä, että ei helvetti, toi on väkisinkin liioittelua, eihän kukaan ihminen voi olla noin hullu. Voi kertoa, että kyllä ihmiset ovat juuri niin hulluja sotahistorian päättymättömillä kunniankentillä, niin näillä poloisilla Pohjanmailla, raukoilla rajoilla kuin tuolla suuressa maailmassa. Toisesta maailmansodasta ja kylmästä sodasta aina antiikin historiaan saakka. Ei ihmisen psyyke toimi sillä tavalla, että kansakunnan kohtalokkaalla hetkellä, kun välittömästikin on monien satojen kanssaihmisten, maamiesten elämä käsissä, niin silloin rivit tiivistyy ja silloin puhallamme yhteen hiileen ja unohdamme vanhat kaunat ja paiskaamme miehekkäästi kättä. Ei päinvastoin juuri äärimmäisessä kriisissä, kriisiyritys, hallitus, silloin kampitetaan entistä vihamiestä, vanhat ihmissuhdeongelmat nousevat pintaan. Ja silloin olemme kovin huolissamme, me tavalliset pienet ihmiset, siitä, että jos tämä homma kusee, niin kenen piikkiin se menee, kuka kuolee arvostettuna sotapäällikkönä kansakunnan kaapin päälle ja kenen tomu poljetaan sängyn alle. Varmaankaan antiikin Ateenassakaan kansalliset kohtalohetket ei mennyt sillä tavalla, että Ateenan sotapäälliköt Themistokles, Miltiades, Alkippiades, Kleion on peukuttaneet toisiaan. Toivottavasti kaveri, kilpailija, nyt onnistuu kuitenkin, että saadaan
spartalaiset tai persialaiset nujerrettua. Ihan yhtä lailla silloin oli tapa oma henkilökohtaisen valta-aseman ja glorian tähden toivoa maamiehille, kilpailijoille äärimmäisimpiä epäonnistumisia. Mä en usko ne lähteet luettuani, että Hannuksella ja Lilius sentään hahattelivat, mutta he piilotajuisesti vähän tiedostajankin kokivat vahingon iloa. Mieluummin kuin salaliitosta ja sotarikoksesta puhuisi siitä, että erittäin sameat myrkyttyneet henkilökemiat pilasivat kriisijohtamisen. Hannuksella Lilius linnoittautuivat siihen katsomukseen, että Laurilla on paskaupseeri, jos mokaa, jos satoja ihmisiä kuolee, niin ehkä harmillista, mutta ei kuulu meille, se ei ole meidän vika, tapahtuu mitä tahansa, niin Laurilan vika. Ja Laurilan hahmo lienee jonkun verran glorifioitu liikaa pohjalaisten perinteessä. Olen Eevan kanssa samaa mieltä, että Laurila oli hyvä tyyppi. Saa komentaja olla pidetty, ei siinä mitään, ei se ole pehmeyttä. Mutta kehujen jälkeenkin mietin, että Kumuri Kiteen läpimurtotaistelun kokonaisuus ei ollut Laurilalta tip-top 10 huippusuoritus, jonka vain kadehtijat sitten pilasivat. Oli syynsä siinä, että Laurilasta ei tullut Everestiä ylempää, vaikka pohjalaiset olivat hänet tahtoneet vanhoilla päivillään kenraaliksi ylentää. Hän oli enemmän suojeluskuntamies kuin rintamakomentaja. Hänen sotilasuransa ei kohonnut korkeuksiin, koska hän ei korkeammalle kuulunut. Mahtavasta vuoden 1918 tarinasta ja henkilökohtaisesta karismasta huolimatta. Upseeriarvostelijat olivat ehkä oikeassa sille, että ei tämmöiselle miekkoselle kannata uskoa divisioonaa ainakaan rankimmassa hyökkäysvaiheessa. Häneltä puuttuu rintamaupseeri hönkää, halkipoikkipinoa, ajattelua, sellaista tunnekylmyyttä, joka kuumimmissa paikoissa toimii. Tosiaan, mä itse ainakin savun laskeuduttua muutaman kymmenen vuoden kuluttua, kun Kumurista on 100 vuotta, niin olisin valmis antamaan anteeksi näille pienille ihmisille, aikalaisnäkökulmasta suurille Eversteille, koska he toteuttivat jotakin yleisinhimillistä sielun syövereistä nousemaan heikkoutta ja heidän sinänsä häpeällinen kahakkansa ei ollut mitenkään poikkeuksellinen ihmiskunnan tai toisen maailmansodan historiassa. Loukattu ylpeys, kasvojen menetys voi säteillä niin kauas. Everstien sota Kiteellä 1941 ei ole mitään uutta auringon alla. Oikeastaan ihmettelen, että miksi samanlaisia ei ole tutkimuksessa tullut ilmi, ainakaan yhtä traagisia, yhtä verisiä, paljon enemmänkin. Kun minä luen noiden ihmisten upseeria arvosteluita ja pienoisia elämänkertoja esimerkiksi sellaisesta kirjasta kuin Lasse Laaksonen, Viina, hermot ja rangaistukset, niin minulle käy sääliksi sellaisia ihmisiä, jotka olivat duunissa armeijassa 1900-luvun alkupuolen Suomessa. Siis myöskin rauhan aikana. Just sellainen työpaikka, jossa ihmisten välit pruukaavat tulehtua ihan eri tavalla kuin tänä päivänä jonkun viraston käytävällä, missä me kiukuttelemme lähimmäiselle jostakin pienestä työpaikkakiusaamisesta tai akkojen, ukkojen some. Juorulusta. Armeijassa on se paha vika työpaikkana, että se yrittää olla meritokratia, jossa ylennykset ratkeavat suorituksista. Mutta miten perustat meritokratian, kun ei ole oikein objektiivista mittaria katsoa, että kuka on kuka? Sotia eli kisoja on niin pirun harvoin. Rauhan aikana upseeri voi osoittautua ahkeraksi, tunnolliseksi, teräväksi kaveriksi, mutta kuitenkin verta ei punnita sillä ratkaisevasti oikealla vaalla. Ja sitten kun tuli sota, niin miten vertailet jotakin Eero Juvaa, Into Salmiota, Matti Laurilaa, Liliusta, Hannukselaa samalla objektiivisella mittatikulla? Sota on välineurheilua,
paljon enemmän kuin mikään valmentajan laatima hieno taktiikkataulu siinä ratkaisee, että minkälainen tehtävä on, minkälaisia joukkoja, minkälaisia pyssyjä käytettävissä, ennen kaikkea se, että mikälainen vihollinen sattuu olemaan tuolla Kiteenjoen toisella puolella. Virkaikä on pyhä. Yksi saa vakanssiota, toinen ansaitsee ja kolmaskin kurottelee. Varmaan kaunat oli jopa 20-30-luvulla pahempiakin kuin sota-aikana, jossa ne sitten loppujen lopuksi puhkesivatkin. Ja paljon on kiinni esimiehen ihmistuntemuksesta. Kenraalithan tunnetusti kilpailivat Mannerheimin suosiosta, ja everstit joutuvat joskus nuolemaan kenraalien saappaita. Kenraali tai marsalkka ei voi jokaisesta suorituksesta todella nähdä, että tämä nyt onnistuu ja tämän rykmentti töpeksi, vaan on kokonaiskäsitys, henkilökemia, miten mä erilaiset ihmiset tuumme keskenänsä toimeen. Ja toi tuntuu erittäin epäoikeudenmukaiselta silloin tällöin joidenkin upseerien kannalta. Sotiahan on kirotun harvoin, näin varmaan ammatti-ihmiset todella ajattelivat jotain kaikkein kamalimpia, pahimpia paikkoja lukuun ottamatta. Lyhyt etsikkoaika, ehkä vain muutama kuukausi, maksimissaan 3-4 vuotta, jonka aikana pitää kohota kansakunnan kaapin päälle tai vastaavasti häpästä itsensä. Voi voi, on yllätys, että upseeristossa ei useamminkin sattunut itsemurhia tai sisäisiä henkirikoksia. Ajattelen Kiteen taistelua osana laajempaa kokonaisuutta. Miten oikeutettu oli Laurilan ja pohjalaisten murhe suhteettomista tappioista? Ja miten sotapäällikön ja rykmentin komentajan ylipäätänsäkin pitäisi suhtautua tappioihin? Perinnäinen teesi tai jonkunlainen lohdutuslauseke upseerille kuuluu, että ei voi mitään, ei saa uikuttaa. Jos komentaja syyllistää itseään alaisten kuolemissa jossakin sankarillisessa hyökkäyksessä, niin se on sama asia kuin kirurgi murehtimassa vuodattamaansa verta tai pois heittämäänsä lustoa ja kudosta rapatessa roiskuu. Ei voi mitään. Mutta sotia on monenlaisia. Se, mikä sopii Saksalle ja Neuvostoliitolle ja Japanille ja Ranskalle ja Englannille, niin se ei ehkä sovi Suomelle, jos on alle 4 miljoonaa asukasta ja laarin pohja pilkottaa, vaikka varovaistikin yrität verikauhalla kaapasta. Kovimmankin sotapäällikön pitää tai pitäisi ajatella kansan veren juoksemista kuiviin, jos pystytkin ummistamaan korvas leskeen ja orpojen valitukselta, niin materiaalin ehtyminen on aina pelkona. Liian helppo tietokilpailukysymys, jota en kysy. Mikä maksoi eniten verta, talvisota, jatkosodan hyökkäysvaihe vai kesän 1944 tappiot? Tietenkin hyökkäysvaihe, vaikkei sitä yhtä pauhaavalla isänmaallisuudella muisteta kuin Talihantalan torjuntataisteluita. Ja Suomen kokonaistappiot vuosina 1939-1945 oli pitkälti päälle 90 000 sankarivainajaa. Mun mielestä se kieli siitä, että jotain ehkä meni päin helvettiä, niin väärällä tavalla metsään. Tuo 90 000 on melkein koko maailmansodan korkeimpia. Kokonaistilastoista Suomi sijaitsee säällisesti siitä syystä, että siviiliväestö vähän lähestulkoon säästyi, vain muutama tuhat pommitusuhria. Kiitos hyvän ilmasuojelun, evakuoinnin ja sen, että Suomi välttyi miehitykseltä. Mutta rintamamiehiä viikate niitti enemmän kuin luonnonlaki salli. Ja vielä otetaan huomioon, että tuo 90 000 vainajaa ei käytännössä lohjennu koko armeijasta, joka käsitti 600-700 000 miestä. Monet niistähän oli suht kohta turvallisissa paikoissa takalinjoilla tai tekivät hyödyllisiä töitä armeijan harmaat päällänsä. Kaikkein kovimmassa rintamajoukkojen ytimessä, jos vaikka jalkaväkirykmentit laskemme sellaiseksi, niin siinä oli vain 200 000 miestä ja heistä siis lähes 90 000 kaatui ja päälle monta kymmentä tuhatta
sotainvaliidiin. Se oli ihan kauhistuttava tulos, niin kauhistuttava, että tekee mieli etsiä syyllisiä mentaliteetistä. Jos joidenkin suomalaisten upseerien mentaliteetti ei nyt suorastaan ollut, että anna mennä vaan, niin oli ainakin hakkaa päälle. Hyökkäyshenkisiä upseereita puuttu Suomen armeijasta vielä talvisodassa, mutta olisiko heitä ollut jatkosodassa liikaa, kiitos saksalaisvaikutteiden. Ja kun kaikki sodat tulevat aina yllättäen, ne ovat erilaisia kuin edeltäjänsä, niin jatkosodassa Suomi ehkä kuvitteli sotivansa jotakin talvisodan absoluuttista vastakohtaa, että nyt on meillä miehiä pyssyjä ja saksalaiset tuolla vieressä ja nyt on varaa tehdä sellaisia suoria rintamahyökkäyksiä ja kunnianhimoisia sairastustaisteluita ja tykittää täysillä makso mitä makso kohta kuitenkin Neuvostoliiton lato hajoaa, kun putkaisemme tätä kulmaa. Ja tämmöisten asenteiden, varmaankin päämajassa myös vallineiden takia, jatkosodan hyökkäysvaihe myös täällä Karjalan korvissa tuli niin käsittämättömän kalliiksi. Päämaja yleisesti ottaen ei tykännyt enää ja hyökkäysvaiheessa jatkosodan aikana Laurilan kaltaisista jarruttelijoista, jotka talvisodassa olivat olleet ehkä menestyneimpiä rintamakomentajoita. Mun omat mielipiteet muuttuvat aina, kun luen jonkun uuden, hyvän kirjan, tai joskus sillä tavalla, että mä luen huonon kirjan, minkä kanssa mä oon kaikesta eri mieltä, ja siirryn vastahangassani johonkin toiseen suuntaan. Tällä hetkellä mun ajatukseni on, että talvisodan ja varsinkin jatkosodan tappiot ja ylipäänsä se, että Suomi hävisi sodat, johtui rakenteellisista syistä. Tätä sanaa yritän rajatussa ajassa selittää. Mä tarkoitan sitä, että sodassa miehiä ei kaadu eikä kuole, heidät tapetaan, eikä heitä tapeta jousipyssyllä tai paljain käsin. Ja yllättävän harvoin heidät tapetaan kivääriluodilla, konekiväärin suihkulla, vaikka ne ovat elokuvissa suositumpia kaatumisia. Eka maailmansota on hyvä vertauskohta jatkosodalle siinä mielessä, että 3/4 vainajista tuli tykistön uhreina. Talvisodasta mä en ole nähnyt tilastoja, mutta luulisin, että selvästi yli puolet suomalaisista Kannaksen takia ja Laaton Karjalankin, niin tykistöhän heidät niitti. Ja talvisodan tappion ylivoimaisesti suurin materiaalinen syy oli se, että suomalaisille ei ollut tykkejä eikä edes tykistön ammuksia. Saati säällisiä bunkkereita ja Venäjällä oli niin täydellinen ylivoima siinä aselajissa. Ja oli ollut jo Pietarin suuren ajoista saakka. Tykistö oli myöskin jatkosodassa ratkaiseva tekijä. Ehkä jotakin hetkittäisiä korpitaistelukausia lukuun ottamatta. Viimeistään Kannaksella 1944 näkyy, mitä tulimyrsky saa aikaan. Ja ehkä me unohdamme kansakunnan kohtalokkaista yhteenkuuluvuuden tunteesta paasatessamme, että silloin kun taivas on täynnä kuumaa terästä, niin aivan sama minkälainen henki puolustajassa pihisee. Jos keho hajoaa atomiksi, mureneiksi, niin heiluta siinä sitten lippuja. Ne ovat sellaisia loppuja, johon ei auta myöskään taistelutahto tai suojautumisenkaan tahto. Me suomalaiset ylpeilemme kenraali Nenosen nerokkaalla matematiikalla ja erään petäjän nimisen majurin kehittämällä systeemillä, jota Lihantalassa pystyttiin tykistön tuli keskittämään yhteen pisteeseen. Mutta noin yleisesti ottaen Neuvostoliitto oli rauta-asioissa meitä saman verran edellä kuin 60-80-luvulla jääkiekossa. Historiallisia seikkoja, maantieteellisiä seikkoja, teollisuuden rakenteeseen, luonnonvaroihin liittyviä seikkoja, niiden takia Suomi hävisi jatkosodan ja lähti vääränlaisella raudalla rajalle. Se ei johtunut Mannerheimin tykistövastaisuudesta, vaan siitä, että Suomi oli metsäteollisuuden maa. Suomi oli 30-luvulla maailman johtava sahatavaran viejä, mutta metalliteollisuus oli aika kämästä nykyisyyteen verrattuna, puhumattakaan viholliseen vertaamista, joka 30-luvulla oli hirvittävin uhrein polkassu maasta
raskaan teollisuuden. Suomalaiset eivät osanneet valmistaa panssarivaunuja, lentokoneet oli kurjia, eivät edes tarpeeksi granaatteja, vaikka oli asemasodan kaudella hyvin aikaa valmistautua siihenkin koitokseen. Samaan aikaan Neuvostoliiton käsittämättömän voimakas teollisuus tunkee kaikkea mahdollista materiaalia Murmanin kanon kautta tulee länsiapuakin. Siinä ei ole Suomella mitään jakoa. Siitä syystä myös Saksa hävisi Neuvostoliitolle jättien kamppailu. Jatkosodan tappion syystä haluan vielä lopuksi esittää käsitykseni. Suomi pelasi täysillä jonkinlaista koko kentän hyökkäys- ja vastakarvauspeliä, mutta ei tiennyt maalien sijaintia. Suomi ei uskaltanut ryskyttää todenteolla Leningradin porttia. Murmanin rata jäi sattuneista syistä katkaisematta. Ja sen jälkeen loppupeli olikin vaan alistumista, totuttautumista Saksan väistämättömän tappioon, kunnes puna-armeija näytti myös Suomen kohdalla todellisen tasonsa kesän 1944 suurhyökkäyksessä. Turpiin tuli, vaikka itsenäisyys säilyi ja Suomi säästyi miehitykseltä ja kansanmurhalta. Voiko sodista oppia mitään? Mä oon kyhännyt 5 kirjaa rikollisuudesta, kertaakaan komissaariot eivät tullut kiittelemään Teemoseen sun vinkkis takia me saatiin tämä mysteeri ratkaistua. 10 yrityshistoriaa, 0,5 metriä, aika kuivia, mutta oikeellisia lähdeviitteitä sisältäviä tekstiä. Yksikään toimitusjohtaja ei ole mulle kertonut, että sinun kirjas ansiosta pystyimme ottamaan kansainvälistymisen riskin tai vältimme hasardin kiinteistömarkkinoilla. Historiasta ei voi oppia mitään. Historia ei ole nykyisyyden käyttöoppaus, vaikka niin historiasta säteilee jotain syvempää ymmärrystä ja inhimillisen myötäelämisen kokemusta. Erityisen mahdotonta oppia sotahistoriasta. Jatkosodassa suomalaiset olivat mukamas oppineet, että me olemme maailman parhaita korpisotureita. Se ei todellakaan ollut niin helppoa Laatokan Karjalassa ja Itä-Karjalassa ja venäläiset oppivat ne samat mukaan ainutlaatuiset erätaidot. Saksalaiset olivat mielestään oppineet Suomen talvisodasta vaikka mitä, mutta ihan yhtä lailla ja pahemminkin kuin venäläiset he paleltuivat Ukrainan aroille. Venäläiset olivat oppineet talvisodasta ihmeellisiä, upeita asioita, mutta talvisodan opetuksissa ei ole mitään merkitystä, kun panssarikiilat Ukrainassa tunkeutuivat ja erilainen vihollinen suomalaisiin verrattuna tuhosi puna-armeijan yhteen melkeinkin 2 kertaan. Sota on niin suunnattoman monimutkainen ekosysteemi, miljardeinen inhimillisinen muuttujineen, että sota muuttuu aina nopeammin kuin sotataito. Hihitän tai hymähdän vaivautuneesti, jos tänä päivänä joku kenraali ennustaa mulle, että 80% varmuudella Suomen seuraava sota käydään täsmäohjuksin tai uusilla hävittäjillä, eikä esimerkiksi rynnäkkökivääriukoilla, jotka lymyilevät Kiteen metsissä tai Helsingin väenpaljoudessa. Sodan ennustaminen on käytännössä katsottuna mahdotonta, paitsi jälkikäteen. Siinä historioitsijat ovat erittäin hyviä. Tänään olen Kyösti Partasen seurassa kiertänyt Kiteellä murheen kentillä. Hautausmaat on vielä käymättä loppupäivän ohjelmissa. Vakaumukseni vahvistui tällä reissulla. Sota tarjoaa todella hyviä aiheita kirjoille ja elokuville, ehkä lauluillekin. Sota on tosi tärkeää muistaa kansakunnan kiirastulena, mutta sodissa on ylipäätään vain yksi paha vika. Sodissa sattuu kansoille ja ihmisille suunnattoman pahoja asioita 1000 kertaa koronaa viheliäisempiä. Eli jos sodista yhden asian voi oppia ja saan esittää nöyrän toivomuksen Suomen ulkopolitiikan merkkimiehille, anteeksi, merkki ihmisille, niin toivomukseni on, että ei ikinä enää jatkosodalle jatkoja. Ja tästäkin syystä toivon, että Kumurin taistelun melske ja kalske
kantautuu menneisyydestä nykyaikaan ja tulevaisuuteenkin. Kiitos. Sana on vapaa vastaväitteisiin. Mahdollisuus muutamiin kysymyksiin. Mä voin jakaa puheenvuoroja, kun nostatte käden, mutta muutaman kommentin. Tuo oli mielenkiintoinen, että Suomi, hävisikö Suomi sen sodan, kun eikö se niin ole, että lapsikin näkee kummalla puolella rajaa voittaja asuu. No, nämä on mielipidekysymyksiä. Ja pieni jatko vielä siihen Matti Laurilan esittelyyn. Se kenraali Ylenys ilmeisesti jäi sen takia puuttumaan, koska hän ei ollut käynyt sotakorkeakoulua eikä komentajakurssia. Että ei se pelkkää kiusaamista ollut, että ei hänestä kenraalia tullut. Kysymyksiä, olkaa hyvä. Kysymyksiä tai kommentteja? Joo. En ole lukenut sinun kirjaa, mutta kysymys kuuluu, mikä oli Hannuksella loppuun. Hannuksella käsittääksemme sydänkohtaukseen. Sydänkohtaus 42. Oli joo. Ilmeisesti jo vuonna 1941 aika huonossa kunnossa. Niin kuin monet muutkin upseerit, jotka tämän päivän terveystarkastuksessa eivät pääsisi edes linja-auton kuljettajiksi, mutta kuitenkin huonolla sydämellä sotivat sodat lävitse tai ainakin puolityöhön. Aaro Pajari varmaankin kuuluisin esimerkki sydänvikaisista kenraaleista. Siellä olkaa hyvä. Kyllä. Siellä, ole hyvä. No, mä oon kyllä on samaa mieltä. Siis homma ei mennyt sillä tavalla, että Hannuksella ja Lilius sai tiedusraportti, että aha, siellä Kumurissa on tosi vahvat bunkkerit ja kaivannat. Hei, Laurilan rykmentti, sehän laitetaan sinne ja älä missään tapauksessa näytä sitä sillä. Vaan just noin, että siellä on lukemattomia muistettavia asioita ja puhelimet pärisee ja jotain pitää priorisoida. Ja ehkä mielestäsi olet sanonut jollekin, että näytät viettoi paperipinkka eteenpäin, että se on jäänyt. En minäkään olisi sotaoikeudessa tuominnut Liliusta tai Hannuksellaan sotapetokseen syylliseksi, mistä teoriasta olisi voinut jopa kuolemanrangaistus seurata. Siellä takana, ole hyvä. Sekin multa jäi ehkä sitomatta, että oli melko heikko tälläkin päin, granaatinheittimiä toki muutama, mutta 3000 laukauksen tykistelyn valmistelu yhteensä, niin se ei ehkä niin laajalla kaistalla. Tulta oli, mutta se ei osunut kohdilleen. Kyllä Kumurissa oli tulivalmistelu ensin, mutta se ei osu väärä tiedu, ei ollut kunnon tiedustelutietoja ja sitä tulta tulikin muualta ja sen takia Laurila sitten keskeytti hyökkäyksen omatoimisesti ja veti joukot. Vihollinen lähti sieltä sitten kun Koivikkomäki ja muut rintamaosat edistyi, niin vihollinen lähti Kumurista
omatoimisesti vetäytyy, jotta ei jäänyt mottiin. Ole hyvä. Juuri näin. Tykistö ei voi ampua, jos se on maaleja. Maalit pitää olla. Siellä. Mistä löytyy ne kartat, joiden perusteella Laurila näki ne punkit? 19. divisioonan asiakirjoja on hävinnyt myöskin pataljoona rykmentin portaassa. Lentotiedustelusta on, olisikohan sota-arkistossa, eli nykyinen kansallisarkisto. Lentotiedustelulla oli aika hyvin merkattuna ne, että täytyypä seuraavan kerran kun menen, niin katon kerron sitten seuraavalla kerralla. Mielenkiintoista katsoa, onko tallella. Ole hyvä. Kyllä semmoinen varmasti on karttatalla. Kiteen tapauksessa en usko, että on niin yleinen efialtis-legenda, joka pampetturi johdattaa persialaiset Thermopylain solan ohitte. Ja Raatteen tiellä oli todellisuudessakin paljon paikallisoppaita puna-armeijalla vapaaehtoisia. Mutta ei kai se Kumurin maasto, kun venäläiset oli kuitenkin sinne pesiytyneet ja siellä kaivelleet kuukausitolkulla, ollut niin hankala ja aika lailla valtatien varressakin, että he olisivat tarvinneet siinä paikallisten eräoppaiden apua, vai jo mitä olet mieltä? No semmoista olen kuullut, että siellä oli joku johdattanut ne pois, kun ne tiesi suomalaisten ryhmityksiä, missä ne on, että he pystyivät sen koko porukan, jota ennen ovat ehejänä pois. Kyllä niillä varmasti omaa tiedustelutietoakin oli, että omaa taitoa. Kuka tietää? Niin, ja mistä se lähde oli, että? Niin, että sitä puhutaan kylillä, joo. Täällä oli vielä yksi käsi. Niin. Siis ihan yhtä veriset paikat oli Juvan ja Salmion rykmenteillä ja varsinkin sitten rajan takana Ruskealassa. Ja Vannisenmäki. Kyllähän näitä paljon on, että ihan tähän, kun ajatellaan, että Laurila oli täällä, kuin lyhyen ajan hän oli. Oli hän 10. päivä alkaa toiminta, 19. päivä hän jo puolentoista viikon päästä hän anoo siirtoa, koska kokee sen työpaikkakiusaamisen, niin se, mitä hän ehti täällä olla noin kuukauden ajan, niin hänen taistelupaikat, näistä on moni kiteeläinen paikka, hänen taistelupaikat jääkärimatrikkelista, Niinisyrjä, Pontsu, Kangaskylä, Mikkelinkangas, Nousiainen, Vannisenmäki, Haapavaara, Ihalanvaara, Kumurinmäki, Koivikkomäki, Sirkkolanmäki, Kiteenjoki. Siis näin monta taistelua Laurilalla sen vajaan kuukauden aikana. Ja kyllä koko ajan tuli varmasti tappioita. Niin, eikä niistä yleensä huudeltu, jos ennen syväriä oli vaikka 100 semmoista tilannetta, että siellä ei pitänyt olla yhtään mitään, ei miehiä, ei juoksuhautoja, bunkkereita, ja sitten siellä olikin vastassa tuommoinen. Niin se on vaan poikkeuksellista, että se nousi tuollainen haloo, koska Laurila, oman arvoinen tuntoinen pohjalainen, vahva auktoriteettimiesten silmissä, niin päätti nostaa siitä jutun. Semmoinen huomio, että
kun puhutaan eteläpohjalaisista ja taisteluista ja eteläpohjalaisten tappioista, niin eteläpohjalaisilla on semmoinen erinomainen kirjailija kuin Antti Tuuri, ja hänen esimerkiksi Talvisota-elokuvansa mukaan, niin kaikki suomalaiset tietää eteläpohjalaisten taistelut Taipaleessa ja Äyräpäässä. Mutta kummoisia taistelijoita olisivat olleet esimerkiksi eteläsavolaiset tai pohjoiskarjalaiset, jos heillä olisi ollut tämmöinen kirjailija ja heidän ne taistelukentät olisi kerrottu, että kyllä joka maakunnassa keskimäärin Etelä-Pohjanmaan tappiot on alle Suomen keskiarvon. Että ne on nämä muutamat taistelut, missä heillä on ollut kovat tappiot, mutta kun katsotaan koko sota ja keskimäärin, niin Etelä-Pohjanmaalta se Soinin pitää ja siellä oli kovimmat tappiot. Ja esimerkiksi nurmoolaaset jää oikein paljon alle keskiarvon Suomen pitäjät koko sota. Joo. Niinhän se on, että jonkun nykyaikaisemman operaatiotaidon valossa sellaiset tukikohdat jätettäisiin selän taakse, että antaa niille siellä keskenänsä syödä mustikoita ja haaskata ammuksiansa, että ei niitä ole mitään pakkoa vallata, kun ei kuitenkaan käytännössä sulje tietä sortavalaa. Mut se oli sen aikaista taktillista ajattelua. Ne, jotka joutuu toimimaan, niin niillä ei ollut sitä tietoa. Sehän se on, kun se tiedustolle tietoituu. Ei, kun siis se on periaatekysymys ja operaatiotaito on se, että jos vaikka saksalaiset hyökkää samaan aikaan tuolla Itä-Puolassa ja Baltiassa ja Ukrainalla, niin luuleeko, että he ovat jättäneet jotain punaa tai he ovat ruvenneet porukalla saartamaan ja väkisin valtaamaan jotain pieniä puna-armeijan tukikohtia. Ei tietenkään ovat painelleet suoraan eteenpäin ja ajattelee, että kukistuu omia aikoansa. Näin. Se on ihan sama, niin kuin on sellaisia kukkuloita, mitä piti valvota, millä ei ollut mitään. Juuri näin. Joo, ihan. Kyllä. Ekassa maailmansodassa Suomessa vuonna 18 monella monituisella rintamakaistalla ja jatkosodassa talvisodassa kanssa. Joo. Yksi pyydetty puheenvuoro oli vielä. Täällä kysyttiin sitä, että mitä varten hyökättiin Kumurissa, vaikka tiedettiin, että siellä on ne 24 teräsbetonipunkkeria. Niin yksi vastaus oli, että hyökkääjä ei tiennyt, joka sitä tehtävää suoritti. Ja ilmeisesti siellä divisioonan esikunnassakaan ei ihan oltu tilanteen tasalla. Että ne tiedustelutiedot, mitä oli, niin ne ei ollut mennyt kaikille perille. Näin. Tässä yksi käsi vielä, otammeko yhden käden vielä? Kun sanoit, että ei pitäisi sanoa, jota sota Venäjän kanssa, jos oikein ymmärsin, niin mitä suosittelisit, pitäisikö Suomen tuottaa, pitäisikö liittyä NATOon tai EU:n, mistä EU pitäisi varmistautua, pidentää varmistuskoulutusta vai mitä? Helvetin hyvä kysymys. Mä pidän sotaa sen verran todennäköisenä, että jos mulle lahjoitettaisiin kesämökki Kiteeltä, niin en uskaltaisi ottaa sitä vastaan tai ainakaan investoida sen saunan ja uima-altaan rakentamiseen. Mutta historioitselta kysyt, että minkälainen sota tulee, miten sen voimme välttää, niin menee sormi suuhun. Mä en tiedä edes sitä, miten Suomi olisi välttänyt vuonna 1939 maailmansodan, siis millään vartuomiolla asioiden perumisella. Kenen kanssa olisi mukaan pitänyt liittoutua? Olisiko se auttanut, jos olisi ollut 5 divisioonaa enemmän? Ne vaihtoehdot on kovin teoreettisia. Tai kesällä 1941, miten ihmeessä Suomi olisi välttynyt toisen maailmansodan seuraavalta näytökseltä. Ja siis konkretisoiden, minulla ei harmainta aavistusta, edesauttaako NATO-jäsenyys Suomen turvallisuutta vai viekö se meidät päinvastoin etulinjaan ja sijaiskärsijäksi semmoista synneistä, jota me emme itse ole tehneet. Ja Neuvostoliiton kanssa asiat toimi erittäin hyvin 40-luvulta 80-luvulle noin turvallisuuspoliittisesti. Että auttaisiko meitä nykypäivänä, jos voisimme nöyristellä sinne suuntaan, vai onko se päinvastoin heikkouden merkki, joka kutsuu Putinia helisyttämään EU:n heikkoa
lenkkiä. Ihan äärettömän vaikeita kysymyksiä. Ainakin minusta tuntuu, että sodat ei ole maailmasta mihinkään loppunut. 1600-1700-luvulla sotimisessa ei ollut mitään järkeä, kun Suomessa on jotain voittoja, saa palkaksi hiukan verotuloja, kuivattuja haukia ja noita riista- ja kaskimaita käytännössä riittäisi itse kullekin. Mutta on kyky maailmassa sotimiseen on jollakin tavalla todellisempia, polttavaisempia aiheita. Tai sitten mä en osaisi historioitsijana neuvoa Suomen puolustusbudjetteja. Eihän puolustusbudjetit ollut 20-30-luvulla mitenkään huonot. Nehän oli parhaimmillaan 50% siis Suomen valtion menoista. Ja myöskin rauhan aikana hyvää itä-eurooppalaista keskitasoa. Rajalle meni silloin vääränlaista rautaa. Nyt jälkiviisaasti tiedämme, että me hyötyneet mitään panssarilaivoista, jotka oli vain satojen miesten hautoja, mutta sitä ei voinut etukäteen tietää, maihin nousu uhka ja niin edespäin. Eikö minulla ole mitään tietoa siitä, että hyödyttääkö Suomea hävittäjähankinnat vai onko ainoa tehokas maanpuolustus jotain muuta. Tekisi mieli vannoa ison asevelvollisuusarmeijan nimiin ja todistaa, että se on se, mikä pitää puolueettomien kunniassa, mutta tosiasiassa noin toteutuneessa maailmanhistoriassa vuoden 1945 jälkeen, silloin kun suurvallat on hävinneet konflikteja, niin se on johtunut jostain ihan muista seikoista, terrorismista ja mahdottomasta maastosta ja sisäpoliittisista paineista ja niin edespäin. Mulla ei ole mitään muuta vastausta kuin rukous noihin kysymyksiin. Hyvä yleisö, täällä on kaksi lyhyttä puheenvuoroa ennen loppuseremoniaa, ja sitten muistattehan, täällä on tämä kirjakauppa auki sitten ihan niin kauan, kun vaan löytyy näitä ostajia ja kirjoja riittää, niin näin. Otetaan se toisiksi viimeinen kysymys tästä alhaalta, alempaa. Joo. Paljon kiitoksia tästä muistosta. Juuri näin. Ja yksi pieni siellä ylhäällä. Pieni puheenvuoro. Ylhäällä oli käsi pystyssä jollakin. Niin, siinä keskellä, joo. Minulla ainakin on historian himo ja jano ja palo. Pikkukiljaista saakka olen hautausmailla käyskennellyt. Jossain vaiheessa puhuin pöhlöjä
yleistajustamisesta ja populaarisoinnista. Nykyisin sekin on mulle ihan yhdentekevää. Mä teen kirjoja itseni takia ja ennen kaikkea niiden kuolleiden myötäihmisten takia. Yritän eläytyä heidän elämänsä ja todellisuus pakoa. Menneisyydessä eläminen on mielenkiintoisempaa kuin ohikiitävässä nykyisyydessä. Aikamatkailu tulevaisuuteen päin ei voisi vähempää kiinnostaa. Mutta sen sijaan vaihtaisin, antaisin vuoden elämässä tai ainakin leikkaisin irti jotain jäseniä, jos saisin viettää yhden kesäpäivän Viipurissa 1939 tai sortavallakin menettelisi. Minä tutkin sotahistoriaa ja kerron sodasta sen takia, koska kysyn, että mikä on parempi keino vastustaa sotaa kuin kertoa siitä. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitoksia Kiteen kaupungin kulttuuritoimen ja Martvan puolesta. Minä osaan ennustaa. Illalla teillä ei ole naamaa vehnäsellä, mutta täällä on perinteistä kiteeläistä maijamumman ruisleipää. Oh. Eli teillä on maiskuttaatte illalla. Ja, joo, kiitos. Olkaa hyvä. Ja pieni mainoskatko sen verran, eli kirjallisuuden ystävät, noin 28. päivä, eli tarkalleen, tämäkin on ennustus, on täällä Maruknat-kirjallisuustapahtuma, 30-vuotisjuhla, täällä on Virpi, elokuuta, niin. Virpi Häme-Anttila, Juha Itkonen ja Kauko Röyhkä, illalla myös konserttia, ja tulkaa silloin. Ja nyt menkää, kiiruhtakaa hitaasti pois, silleen rauhassa, kirjakaupan kautta tai sitten niin rauhallisesti, ettei tule ruuhkaa, ette me tartuta toisiamme. Kiitoksia. Todella paljon oli porukkaa kyllä, valtavasti. Kato, kun sun on tuo kirja tuo Aleksis Kivi. Se on tuttavia.